morjesta kaikille pitkästä aikaa. Joo, tosiaan ei oo nyt video tullut, jahtivideoa tullut pitkään aikaa, vähän aikaa. Ja niitä hirvijahtia on tuossa kuvattu, mutta siellä on ollut vähän sellaista huonoa tuuria omalla kohdalla, että ne ei oo oikein hirvet juoksennellut itselle passiin ja näin poispäin. Vähän ollut huonoa säkää niissä, niin niistä nyt on ollut vähän työn alla, että viittiinkö niistä videota julkaista, mutta tässä videossa pieni pätkä niistä hommista. Saalista tosiaan niissä ei nyt sitten suuresti ole, mutta älkää nyt vielä keskeyttäkö videon katsomista, tässä on paljon juttuja. Muuta kuin metsästystä. Elikkä mulla on täällä lunttilappu ja vähän aina lunttaan, että mitä kaikkea mun pitää muistaa. Eli kaurisjahit ja jänisjahit ja peurajahit tässä on käsillä jo alkamassa. 11 päivä taisi olla ensimmäinen yhteisjahtihomma ja tuossa Jukan kanssa, suuren valkoisen metsästäjän kanssa käytiinkin ja Emmin kanssa kaurita vähän äimistelemässä. Saatiin ajotkin aikaiseksi, mutta niistäkään nyt ei oikein lapsille kerrottavaa niistä videoista. Ei saanut kuvattua yhtä kaurista, pääsin ampumaan haulikolla kaukaa, mutta se meni ohi. Siitä sitten jäljitettiin ja selvitettiin, että se ei ollut siihen osunut ja ne kuivu kasaan. Mutta joo, ei mitään, niin näitä jahtia tulossa, eli näitä loukkuja on nyt, tänään on toinen päivä joulukuuta. On ollut tarkoitus niin kuin tässä alkukuun aikana saada näitä loukut vireeseen. On ollut vähän kipeänä tässä, on juostu kaiken maailman testeissä ja käyty ottaa näytettä ja muuta nenästä. Mutta kaikki on sen osalta hyvin, että tämä on vaan pelkkää flunssaa, ei tuollaista kuolettavaa tautia. No niin, mutta ei mitään. Ja näitä jahit. Tässä nyt jossain vaiheessa täytyy, tämä lunssa on kokonaan selätetty ja näin, niin lähden viemään ne loukut ja siitä tulee sitten ainakin video ja näistä jänisjaheista ja kaurisjaheista sitten, mitä niistä saadaan aikaiseksi. Joo. Meinasin nyt tosiaan, joo, Porin laatupaino. Lähetti mulle pipoja korvausta vastaan tietenkin. Ostin kanavan logolla varustettuja pipoja jokuisen määrän. Ja tässä on nyt tarkoitus sitten, kun joulu lähestyy ja näin, niin tehdä arvonta. Jouluarvonta laitetaan vaikka sillä nimellä ja arvotaan osallistujien kesken pipo sekä muki. Ja sitten arvonnan voittaja saa päättää, ottaako mustan vai oranssin pipon. Eli näitä on tosiaan näitä kahta väriä. Ja muki, mikä on jo tuttu monelle katsojalle. Sellainen arvonta. Ja sitten laitetaan vielä tuonne, jos jotakuta kiinnostaa näitä joulupukin pakettiin ostaa näitä mukeja tai pipoja. Niitä on aika rajallinen määrä, mutta jonkun verran tuossa kuitenkin, niin voi laittaa Instagramiin mulle yksityisviestiä tai sitten sähköpostiin laittaa viestiä, tai tonne laitetaan tonne yläkulmaan sähköpostit ja IG:t, mistä tavoittaa, jos niitä haluaa itselleen sitten rahalla ostaa. Mutta tosiaan niin arvonta suoritetaan, siihen lähtee sitten pipo sekä muki. Ja tehdään niin, että tämän videon kommenttikenttään kommentoitte, miksi juuri sinun pitäisi pipo saada tai muki. Niin
onnetar arpoa sitten sieltä voittajan, mutta kaikki aikana. Joo. Tuossa taannoin oli seuran hirvi paistilla kävin ja sinne tuli ihan tällainen erillinen kutsu sitten. Ja olin ihan äimänä, että mikä juttu tää nyt on. Ja selviskin sitten, että siellä palkittiin sitten seuran väkeä erilaisissa hommissa. Ja itsekin sitten sain pronssisen ansiomerkin. Eli Suomen Metsästäjäliitto myöntää tällaisia merkkejä sitten riistanhoitotyöstä ja siinä plakaatissa paperissa, minkä sain sieltä sitten muistoksi todistukseksi, niin siinähän lukee, että riistanhoidon edistämiseksi ja riistanhoitoharrastuksen levittämiseksi tehdystä työstä. Eli onko nämä videot sitten sen verran kantautunut jonkun korviin, että en tiedä, vai onko toi sitten ihan yleispätevä syy. Mutta joo, eihän näiden ansiomerkkien vuoksi tehdä näitä hommia, vaan ihan rakkaudesta lajia. Mukava harrastus ja mukavaa, että siitä sitten jonkun tunnustuksenkin joskus sitten saa, ja mikä sitten lämmittää mieltä. Kiitos siitä. Mutta ei mitään, niin mennään katsomaan hirviahtivideota. Siellä tosiaan lyhyt pätkä siitä ja katsotaan, jos siihen laittaisi vaikka vähän siitä kaurisiaistakin jotain tunnelmia, mutta hirviahtiin, 4. viikonloppu. Huomenta. 4. jahtiviikon loppu. Ajojahtia ja katsotaan taas miten käy. Pienemmällä porukalla. Väki vähenee ja pidot paranee niin sanotusti. Ei mitään. Ajo lähtee tosta. Tässä oli se, oliko se tuossa viikon loppu, kun tästä ammuttiin se sonni tonne reunaan. Minä olen samalla paikalla passissa, missä olen silloinkin. Joo, mutta sehän kohta taas selviää, onko tossa hirviä vai ei.
No juu. Eka passi on ohi ja tyhjähän se oli. Nyt mennään seuraavaan. No niin, sehän meni hyvin, kun tulin autolla, niin puotin ton toisen kameran ja pientä vaurio pientä. Sillä ei enää mitään tulla telineellä. No, Kiinasta saa hyvää ja halpaa tavaraa. Ja niin, toinen passi. Nyt ollaan seuran rajoilla taas. Ajojahtia. Tulin tähän pellon puolelle vähän. Tuossa on asutusta tuossa. Vähän matkan päässä, mutta tullaan ihan kyllä hyvillä paikoilla. Hyvillä paikoilla Niin. Ajojahtina. On vähän pitempi ajo tuolta Vigitieltä tänne päin, mutta tää on niinku bussin pohja, missä me ollaan. Katsotaan nyt miten se taas käy. Onks tossa välissä hirviä vai ei? Vai tirskuu ne tonne naapuriseuran puolelle? No niin, se olisi jahti tältä päivältä päätöksessä. Tai ollut jo jonkun aikaa, tulin tähän kotiin ja serkkumies oli tuonut mulle tällaiset sarvet. Tällaiset sarvet. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 12, 13, 14 piikkiä. Pitäisikö keitellä tossa. Voimajuomaakin löytyy. Täytyy laittaa se tohon viritellä tohon veteen. Alkaa jo niin se vielä on lämmintäis, mut kyllä siitä lämpenee. Laitetaan se tohon ja katsotaan mitä siitä tulee nyt sitten. Miksi lämpenee? Se on ihan helvetin hyvä. Onko se suunnittu hyvin? En näe mitään. Kyllä se nyt on. Missäs me nyt ollaan, Juke? Ollaan me passi. Me tultiin vähän etuvartioon. Oikeastaan takavartioon. Jos tuosta hirvi löytyisi tuosta teestä. Me ollaan nyt taas tässä samoin huudeen, missä me näitä hirviä on nyt ammuttu tänä syksynä. Eli tuohon
etupuolelle, niin se kömähti se vasikka. Ai jumalauta. Ja vähän tonne päin, niin se kömähti se pieni sonni. Katsotaan nyt, jos se hirvi tosta löytyy. Löytyypi. Kaksi koiraa siellä on nyt tässä vähän eri paikoissa, mutta... Toivottavasti löytyy. 2+3 on lupi tai sitten 3+1. Katsotaan kummille on helpompi. Veikkaan, että molemmat voi olla aika hankalia tänään, mutta hirvihavainnot on aika vähissä. Tästähän me lähdetään kun nappi paistaa. Hirvi tuohon juoksee, niin nää vittu kerätään tästä ihan helvetin hyvin tonne. Näin. Kohta näköjään rupeaa laskemaan koiraa irti, niin ei tässä vielä ole. No niin, ihan tässä vielä hätää. Että... Sehän on totta. Kuulostellaan, mennään kohta nyt vähän parempaan. Jalkautumaan. Joo, näin tehdään. Hyvä Juke. Näin on. No niin, niin kuin sanoinkin, niin siellähän ei saalista suuresti saatu hirviaheissa ja se on nytten päätöksessä ja näin. Mutta ensi vuonna taas sitä lajia sitten jatkuu. Ei mitään, kommentoi alle. Ne olet mukana jouluarvonnassa. Hyvää joulun odotusta kaikille ja muistakaa tilannetta kanavaa ja älkää tulko kipeiksi. Palataan taas seuraavassa videossa ja moi moi.